keinonahkatakin joululla, eikä ole, vaan se on joku ihan muu laatikko. Vuoden 1995, kun se oli epäonnistunut Nintendo mukana kannettava käsikonsoli muka. Eli käsikonsoli on. Se on Virtual Boy, Japani versio. Tänään nyt tällaisen kultaisen pojan pääsin hakemaan postista. Vain 50 ihmistä oli ennen mua postissa, että kyllä sai jonottaa jonkin aikaa. Mutta mikäs siinä? Nyt on tuossa tuollainen laatikko. Katsotaan, se on VUESRA, Japanin malli. Takapuolella on paljon japanilaista tekstiä, josta en ymmärrä mitään. Jos olisin tiennyt, niin olisin tutustunut paremmin. Kerron kohta minkä takia. No, se on laatikko. Se on joskus saanut vähän kosteutta, mutta onpahan originaalilaatikko konsolille. Itse konsolihan mulla on tässä kätevästi lieden päällä. Tämä hirvitys... Hirvitys on nyt siinä. Se on aika muovisen näköinen, se istuu silmille hyvin. Tässä on tää säätönuppi, jolla tarkennetaan näköä. Tossa on joku nupukka, josta väännetään. Tää silmäosuus on ihan hyvä, se on pehmeitä matskua, miellyttävä silmille. Tosta voidaan katsoa sisään, siellä ei näy mitään, mutta minkä takia ei. Ohjain on tuollainen kaksi ristiohjainta. Napit A ja B, select startti. Ja sitten sellainen varoituksen sana, kun tilaatte retrokonsolilta, niin varmistakaa vielä yhä useammin tai paremmin kuin minä, että mitä tilaatte. Eli menin tilaamaan tämä ja katsoin, että joo, siinähän se on, että sehän on aivan näin juuri. No, ei se kyllä ihan ole näin juuri. Totta kai mukana tuli tällainen pömpeli, mutta se on pömpeli, johon voi laittaa AC-adapteri akun. Eli ei ollut se batteripakki, jonka olisin halunnut, että pääsin saman tien testaamaan, joten ostohommiksi meni. En pääse vielä testaamaan Virtual Boyn mahtavuutta, vaan pitää odottaa, että Jenkeistä tulee batteripakkaus. Siitä tuli pari kymppiä lisää kuluja. No ei se mitään. Onneksi olen kärsivällinen ihminen ja ennen kaikkea koristeeksi hän tämän ostanut. Ja nyt se on siinä, eikä sitä vie kukaan muuta pois. Mukana tulee pelejä kaksi kappaletta. Totta kai Mario Tennis tuli mukaan. Tää tuli pakattuna kaikkien Virtual Boy-pelien juttujen mukaan kai aikoinaan. Tai jos ei tullut, niin sitten puhui paskaa. Tää on vähän kärsinyt 20 vuoden aikana vahinkoa, mutta tää on ihan complete in box -meininkiä. Ja katsoin just, että tää itse pelikasetti on, pelimoduuli on aivan uuden veroinen. Aivan uuden veroinen. Noin, sitten otetaan se suoja pois ja ängetään Virtual Boyn sisään poikittain. Ja toinen peli, mikä tuli mukana, on Teleroboxer. Tää käyttää vähän enemmän sitä 3D-ominaisuutta hyväksi, sitä hän oli kehuttu. Että niin siinä ollaan niin kuin virtuaalitodellisuudessa robottina nyrkkeilemässä. Wow. Tällainen on nytten tässä mulla nyt kotona. Retro-kokoelma kasvaa. Mitäköhän sitä seuraavaksi tilaa? No, se on varmaan se perinteinen 8-bitten Nintendo, koska siihen on vaimoke antanut luvan, että sen saa ostaa ja hän sitä odottaa, joten se on varmaan seuraava ostos sitten jossain vaiheessa. Näin, Virtual Boy on siinä. Se on joulun punainen ja niin on odotusaikammekin, koska joulu on ihan kohta ovella. Minun joulu tuli nytten tänään postissa. Minä rakastan teitä.